Mä luulen, että voidaan pikkuhiljaa aloitella. Mä olen Luonnonmaan hyvinvointivaltion vaalioista puheenjohtaja. Ja ensimmäiseksi isot kiitokset Työväenliikkeen kirjastolle, että saatiin tulla tänne ja tämä tilaisuus järjestetään. Mä olen yksi isompi seminaari täällä joskus aikaisemmin järjestetty. Joo, hyvinvointivaltion vaalit on siis 10 vuotta ollut olemassa ja nimi jo kertoo sen, miksi me ollaan olemassa. Varsinkin silloin noin 10 vuotta sitten oli ankaraa puhetta siitä, että hyvinvointivaltio on aikansa elänyt ja kuolemassa ja aivan nolo juttu. Niin tätä puhetta vastaan aikoinaan perustettiin. Sen varsinainen alku ja juuri on se, että oli sosiaalifoorumi tuossa Helsingin työväenopistolla ja siellä oli Anders Wall nuoriasta kertomassa heidän vastaavasta yhdistyksestä Wohlfeldstaaten. Ja silloin mä hätkäin, että herran on aikainen oma raha, ne ei ole EU:ssa ja silti niillä on niinku samanlaisia niinku ongelmia. Ja sitten Jussin kanssa oltiin yhtä aikaa Attakissa ja siinä Attakin piirissä vähän aikaa tätä pohdiskeltiin ja todettiin, että perustetaan taas yksi pieni yhdistys lisää tähän maahan. Ja meidän toimintaperiaatteet, mitä me on jaksettu järjestää, niin on nämä seminaarit ja sitten on yritetty postituslistalle kertoa kaikkien muiden hyvistä ja hyödyllisistä seminaareista, jotka liittyy hyvinvointivaltioon ja sen ylläpitämiseen ja turvaamiseen. Sosiaalifoorumeissa me on tietenkin oltu aktiivisesti mukana ja sillä tavalla. Mutta tämän päivän teemana meillä on hyvinvointivaltion yksi näkökulma. Sostessa ennen kuin Riitta Särkelä lähti muualle, niin Annika Paasiossa oli toimittamassa tämmöistä hyvinvointitalouskirjaa. Ja minusta tämä on hyvin mielenkiintoinen ja jännittävä ja tärkeä näkökulma tähän yhteiskuntaan. Et jotenkin tuntuu, että onko tämä keino, jolla yritettäisiin taloustieteilijöitä saada ymmärtämään tätä. Et meillähän on puhuttu inhimillisestä pääomasta. Sitten meillä oli sosiaalinen pääoma, oli joku aika sitten erittäin suosittu termi ja nyt on sitten ollut onnellisuuden taloustiedettä ja nyt on sitten tuommoinen hyvinvointitalous, että ehkä näillä tämmöisillä käsitteillä niin vähän paremmin taloustieteilijät ja ekonomistit ymmärtäisi tätä hyvinvointivaltion monimutkaisuutta. Mutta tosiaan meillä on tänään saatu SOSTEsta Päivi Rouvinen, Vilenius ja Jussi tänne alustamaan. Ja massijärjestys on kuulemma semmoinen, että Päivi puhuu ensiksi provokatiivisesti ja sitten Jussi pelastaa maailman. Ja siinä, sitten sen jälkeen me voidaan keskustella. Päivi, ole hyvä. Kiitos. Ja tervetuloa minunkin puolesta tänne. Ja todellakin toi kirja, niin siinä on äärettömän monta eri näkökulmaa hyvinvointitalouteen, ja ne on onneksi artikkelimuotoisia, että sieltä voi valita myöskin niitä juttuja sen mukaan, että mistä itse näkökulmasta on kiinnostunut. Mutta se kombinaatio vetäminen noiden eri näkökulmien kohdalla, niin se ei välttämättä ihan niin kuin yhdessä tunnissa tai kahdessa onnistu, että sen takia kehittämistyötä on jatkettu. Mutta kuten Juha Nurmela lupasi, niin mä lupasin vähän provosoida. Että otsikkonakin on laittanut, että hyvinvointivaltiosta hyvinvointiyhteiskuntaan. Että se, mikä keskustelu meillä tällä hetkellä on hirveän vallitseva, että hyvinvointivaltio on kriisissä. Suurimpia sosioekonomisia muutoksia EU-maissa on talouden rakennemuutokset, teknologisen kehityksen mahdollisuudet ja riskit. Työn ja työmarkkinoiden muutokset, globalisaatio, liikkuvuus ja taloudellinen keskinäinen riippuvuus. Ja nämä on niin kuin EU-tasolla, mutta toki ne heijastuu myöskin Suomen tasolle. Ja Suomessa työttömyys,
se on aika surkeassa tilassa tällä hetkellä. Ja erityisesti mä itse olen huolissani nuorisotyöttömyydestä. Eriarvoisuus on lisääntynyt, globalisaatio näkyy kaiken näköisinä kansainvälisinä sopimuksina ja kaikkea muuta sellaista, josta me ei kaikki välttämättä edes ymmärretä, mitä ne tarkoittaa meidän jokaisen kohdalle. Maahanmuuttopolitiikka, väestön ikääntyminen ja sitten niin ympäristö, joka monesti unohdetaan sitten aika pieneen rooliin. Niin, teollistuminen, demokratisoituminen ja kansakunnan rakentaminen, niin ne on ollut suomalaisen hyvinvointivaltion ydintä 1900-luvulla. Ja niin kuin jotkut kyselytkin on sanonut, että ihmiset kokee, että se 80-luku oli sitä kulta-aikaa. Ja näin se on minunkin muistoissani. Ja ylipäätään niin meille on asetettu aika paljon paineita siihen, että hyvinvointivaltiota meillä ei ole varaa ylläpitää, sillä on pakko tehdä jotain, meillä on kestävyysvajetta, meillä on sitä sun tätä vajetta. Ja se taloudellinen argumentaatio on aika negatiivista sävytteistä. Politiikan tutkijat väittää, että uusi hyvinvointivaltion politiikka on vallannut alaa, joka rakentuu luokkarajoja ylittäviin yhteenliittymiin. Ja tekee tästä politiikan muutoksesta vaikeamman ennustaa. Ja sitten globalisaatio ja eurooppalaistuminen tavallaan vaikeuttaa myöskin sitä meidän omaa päätöksentekoa. Tekee sitä monimutkaisempaa. Muuttovirrat on lisääntynyt. Ja itse asiassa huomenna varmaan tulee mun ja Annen blogi ulos, jossa me yhtenä kohtana mietitään niin kuin Suomen tulevaisuutta vaikka vuonna 65, jos meidän syntyvyys ja nuorten työllisyysaste ja kaikki tämmöiset muuttujat niin kuin jatkaa tätä kehityssuuntaa, niin tämä päivä ei ole ollenkaan katastrofi, se katastrofi meillä on sitten. Ja taloustieteilijät on toki huolissaan väestön ikääntymisestä. No siitä on ehkä syytäkin olla huolissaan sitten. Ja tulevaisuuden tutkijat myöskin on sitä mieltä, että meidän systeemit ja muut on vähän vanhentuneita. Ja hyvinvointivaltiolla on edelleen merkitystä. Ja oikeastaan mä niin kuin haastasin hyvinvointivaltion vaalijatkin ajattelemaan, että kun meidän hyvinvointivaltio on rakentunut tietynlaiseen yhteiskuntaan aikanaan, mutta sitten meillä on niin vahvemmin noussut yhteiskunnassa tämmöinen verkostoituminen, verkostojen merkitys ja kansalaisten, niin kun, tai ehkä niin kun, mä en tiedä, ihmisillä ei ole isompaa roolia päätöksenteossa, mutta ihmiset haluaisivat isomman roolin päätöksenteossa ja tavallaan niin kun kansalaisyhteiskunta tulisi olla jotenkin niin kun voimakkaammin mukana siinä, että millaista hyvinvointivaltiota, hyvinvointiyhteiskuntaa ylipäätänsä meille rakennetaan. Et se on yksi sellainen näkökulma, jota pitäisi jotenkin niin kuin saada hanskaa. Ja tämä liittyy sitten, kun olin puhumassa tuolla eduskunnassa, että millainen olisi tulevaisuuden kunta. Ja se mun visio oli se, että se on niin kuin osallisuuteen ja tämmöiseen niin kuin vahvaan kansalaisvaikuttamiseen sitoutunut, niin kuin, ei välttämättä fyysinen kokonaisuuskaan aina, vaan voi olla myöskin niin kuin virtuaalinen kokonaisuus tiettyjen asioiden ympärillä. Niin tässä oli niitä asioita, jotka tavallaan siellä hyvinvointikunnassa pitäisi olla niitä keskeisiä näkökulmia, että ihmisillä pitää olla se merkityksellisyyden ja luottamuksen kokemus, elinvoimaisuus ja terveys, niin kuin tavallaan mahdollisuus siihen, yhdenvertaisuus ja työ ja yrittäjyys, ne on niin kuin, mitä se työ sitten tulevaisuudessa onkaan, mutta ne on niin kuin yksi keskeinen tekijä kuitenkin sillä, että ihmiset kokee elämän merkitykselliseksi ja on jotain niin kuin tulevaisuuden uskoa. Ympäristön rooli, asuminen, palvelut, koulutus, harrastukset ja ylipäätään osallisuus, mutta ei osallistaminen, vaan että ihmisistä itsestään lähtöisin oleva osallisuus.
Ja me ollaan Jussin kanssa kirjoitettu tuommoinen artikkeli hyvinvointi-investoinneista osallisuuteen, jossa tavallaan niin kuin pohditaan siitä näkökulmasta, että miten sitä hyvinvointiyhteiskuntaa tai hyvinvointivaltiota tavallaan voisi niin kuin tästä näkökulmasta ehkä lähteä investointien kautta kehittämään, mutta Jussi jatkaa, miten hyvinvointivaltio pelastetaan. Joo, eli siis yritän vielä tiivistetysti sanoa, mitä Päivi tuossa vihjaili ainakin, jos en ihan suoraan uskaltanut sanoa, eli hyvinvointimalleja ja tarkasteltaessa on ehkä niin kuin tässä ajassa etsittävä jotain uusia avauksia, eikä pelkästään turvauduttava siihen perinteiseen hyvinvointivaltioajatteluun. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että unohtaisimme hyvinvointivaltion rakenteet ja sen kaiken hyvä, mitä ollaan rakennettu sen ympärille, mutta kun yhteiskunta muuttuu, niin sieltä verkostoista, sieltä alhaalta ylöspäin niin voi nousta aivan uudenlaisia tapoja rakentaa sitä hyvinvointivaltiota. Ja se on nimenomaan yksi näkökulma siihen, mitä SOSTEssa tällä hyvinvointitaloudella on tavoiteltu. Eli luoda uudenlainen lähestymistapa siihen hyvinvointiin. Ja ehkä kommenttina tähän Juha-avaukseen, niin miksei myös sillä tavalla, että se haastaa laajemminkin yhteiskunnallisessa keskustelussa niitä pinttyneitä ajatuksia, tietysti eri asiantuntijaryhmien tasolla, mutta niin kuin myös kansalaisten näkökulmia siihen hyvinvointiin. En tiedä, kuinka hyvin esimerkiksi tämmöisellä käsitteellä sitten taloustieteilijöiden näkökulmia voidaan muuttaa, mutta itse olen myös taloustieteilijä, mutta ainakin niin kuin omaa ajattelua hyvinvoinnista, hyvinvointivaltiosta ja hyvinvointiyhteiskunnasta tämä käsite on auttanut jäsentämään ja kerronkin tästä vielä ehkä teille enemmän. Aloitan ihan siitä, että mitä me nyt SOSTEssa tällä hyvinvointitaloudella tarkoitetaan eli, ja millä tasoilla me tätä käsitettä käytetään ja miksi. Eli oikeastaan tämä on meille myös semmoinen eteenpäin katsomisen ennakoinnin, visioinnin työkalu tämä käsite. Eli kun sanotaan, että hyvinvointitalous on yhteiskunnallinen visio, niin se pakottaa sitten heti määrittelemään, että no minkälainen visio se on ja mitä siihen sitten sit sisältyy. Ja päästään oikeastaan määrittelemään myös sitä, mitä on hyvinvointi, mitä on talous, mitä yhteiskunnassa pitäisi tehdä, mitä kohti pyrkiä, jotta sitten se hyvinvointitalous saavutettaisiin. Me ollaan määritelty SOSTEssa niin, että hyvinvointitalous on sellainen visio, joka lähtee siitä, että lopulta kaikille kansalaisille pystytään takaamaan hyvä elämän edellytykset, pystytään yhdessä rakentamaan ne. Me ollaan myös mietitty sitä talouden ja hyvinvoinnin suhdetta ja asemoituneet sillä tavalla, että me nähdään talous hyvinvoinnin tuottamisen kenttänä. Eli siinä mielessä se on aina tässä hyvinvointitalousajattelussa alisteinen talous sille hyvinvoinnin. No se on siellä niin kuin visioinnin ja eteenpäin katsomisen tasolla. Sitten jos aletaan miettimään konkreettisemmin politiikan tasolla tai niin kuin päämääränä sitä, mitä hyvinvointitalous voi olla, niin sehän voisi olla, on helppo keksiä, yksi talousmalli, joka haastaa ehkä nykyiset talousmallit, entiset talousmallit ja tulevat talousmallit. Eli jos puhutaan tällä hetkellä tämmöisestä enemmän markkinaehtoisuuden menevästä sekataloudesta Suomessa, niin hyvinvointitalous voisi olla jotain muuta, joka sitten haastaa tämän mallin. Silloin pystytään myös määrittelemään sen käsitteen kautta monenlaisia yhteiskunnallisia päämääriä ja semmoisia vähän ylempiä päämääriä, joita kohti sitten kulkea. Eli tähänkin tämä käsite tarjoaa mahdollisuuksia. No sitten tuossa jo sanoin, että sitten kun me tiedetään meidän visio, meidän konkreettisia päämääriä, niin voidaan alkaa miettiä, miten me niitä kohti kuljetaan ja silloin hyvinvointitalousajattelu, niin se on tällainen yhteiskuntapoliittinen lähestymistapa. Voidaan alkaa miettiä, että mitä se hyvinvointitalouspolitiikka sitten on, mitä meidän pitää tehdä,
minkälaista politiikkaa harjoittaa, että me kuljetaan kohti hyvinvointitaloutta, sitä meidän visiota, mikä me ollaan aluksi määritelty. Ja sitten tietysti niin kuin siellä ihan konkreettisessa päivän politiikassa yhteiskunnassa keskustelussa, mitä Juhan kanssa vaihdettiin tuossa, Juha kysyi meiltä heti, että no onko investointi hyvinvointitalous käsitteeseen ollut kannattava sostelle, kun tapasimme tuolla aulassa ja sitä sitten pohdimme, että onko vai ei, mutta oli niin tai näin, niin aina kun tuo joku uuden käsitteen yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin se on jonkinlainen muutoksen väline ja pakottaa ajattelemaan uudella tavalla sekä itsensä että sitten sen vastapuolen, että hei, mikä toi on, mä en ole ennen kuullut tätä, mitä te tarkoitatte, kerro lisää. Ja siitä päästään sitten jo niin kuin hedelmällisempään yhteiskunnalliseen keskusteluun, ainakin toivottavasti. Se ei tietysti näin aikoina ole mitenkään itsestäänselvyys edes uusien käsitteiden kautta vertaa suvakki. No joo, mutta siis tässä vielä kootusti tämä, eli lähdetään sitä visiosta, sitten mietitään niitä hyvinvointitalouden päämääriä ja sitten tullaan niihin politiikkavälineisiin ja keinoihin. Ja niistä tosiaan, niin kuin otsikossa on luvattu, niin tänään puhutaan, kun tullaan tuota ylhäältä alaspäin tänne kentälle, niin erityisestä investointiajattelusta ja vielä tarkemmin hyvinvointi-investoinneista, joka me nähdään konkreettisena keinona sitten rakentaa sitä hyvinvointitaloutta ja mennä kohti sitä hyvinvointitalouden visiot. Eli aloitan tästä investointiajattelusta, joka on ehkä laajempi käsite. Ja me on niin kuin SOSTEn strategisessa työssäkin, meidän vaikuttamistyössä, niin lähdetty siitä, että investointiajattelu on sellainen kokonaisuus, mitä suomalaisessa yhteiskuntapolitiikassa ja yhteiskunnassa ylipäätään niin pitäisi vahvistaa. Ja ollaan nähty, että silloin kun hyvinvointivaltiota sieltä 50-60-luvulta lähdettiin rakentamaan, niin nimenomaan investointiajattelulla oli siinä keskeinen rooli. Ja tämä niin kuin rohkaisee edelleenkin miettimään, että jos investointiajattelulla olisi suurempi merkitys meidän yhteiskunnassa, niin jotain parempaa tapahtuisi kuin mitä tällä hetkellä tapahtuu. Investointiajattelua tarkoitetaan yksinkertaisesti sitä, että ymmärretään niiden investointien tärkeys yhteiskunnassa uutta luovina kapasiteettia lisäävinä, oli sitten tuotantokapasiteettia tai henkistä kapasiteettia yhteiskunnallisen rakenteena muuttavana ja sitten pitkään vaikuttavana toimenpiteinä. Mitä enemmän ihmiset ajattelee investointeja ja niin näitä sen puutteja, niin me luulemme, että sitä progressiivisempaa yhteiskuntapolitiikka voi olla. Ja kuten sanoin jo sieltä niin kuin Gunnar Myrdalista, Pekka Kuusesta ja miksei myös Urho Kekkosesta, joka edistäessään Suomen teollisuuspolitiikkaa, onko maailman valttia vaurastua teoksella tai pamfletilla 50-luvun alussa, niin toi esiin ja mistä ne lähtevät liikkeelle, niin ne olivat nimenomaan investoinnit ja investointien tärkeys. Ja on niin kuin aika helppo vetää ainakin niin kuin siellä retoriikan ja diskurssin tasolla yhteys investointiajatteluun ja pohjoismaisten hyvinvointivaltiomallien rakentumisen välillä. No, ehkä sitten tähän niin kuin ajankohtaisempaan SOSTEn ajatteluun, niin tämä, että investoinnit pitää nähdä laaja-alaisesti sekä semmoisena yleensä arkikielessä tai talouskielessä nähtynä rahataloudellisena investoinnin, mistä nyt paljon puhutaan talousjournalismissa ja yleensä siinä suhteessa Suomessa, että mikä on, kun Suomessa ei tehdä investointeja, mistä kiikastaa. Mutta me halutaan, että myös niin kuin nämä hyvinvointi-investoinnit tässä keskustelussa on vahvasti esillä. Ja ymmärretään sen yhteiskunnallisen kehityksen moottorin siinä, missä ne taloudellisetkin investoinnit. Ja tietysti investointiajatteluun sitten, kun se vahvistuu, niin lopulta on toivottavaa, että se johtaa myös tämmöiseen investointilähtöiseen talouspolitiikkaan, mikä tietysti Suomessa vallitsi ehkä tuonne 80-luvulle asti, mutta sitten 90-luvun laman jälkeen ollaan nähty hyvin toisenlaista talouspolitiikkaa. Ja nähdään edelleen. Okei, mutta sitten käsitteiden määrittelyyn. Sitä on aina kiva tehdä tähän aikaan illasta. Tervetuloa sosiologian luennolle. No ei, yritetään pitää tämä kevyenä. Teille itse asiassa jaettiin tuossa, laitettiin kiertämään noita
pieniä handoutteja, joissa on sitten kootusti kuvattu sitä, mitä SOSTEssa tarkoitetaan, kun puhutaan hyvinvointi-investoinnista. Mutta lähtökohtana on se, että niin kuin tuossa alussa sanoin, niin lähdettiin miettimään myös niitä sen käsitteen molempia puolia, sitä hyvinvointia ja sitten sitä investointia tässäkin yhteydessä. Ja tietysti on tärkeää, että silloin kun puhuu hyvinvoinnista, niin tietää ainakin itse, että mitä sillä tarkoittaa. Ja tässä me ollaan niin lähdetty tämmöistä laaja-alaisesta hyvinvointimääritelmästä mukaan liikkeelle. Ja tämä nyt on varmaan niin tässä modernissa hyvinvointikirjallisuudessa yksi useimmin esitetystä tavoista nähdä hyvinvointi. Mutta yhteenvetona siis näemme, että hyvinvointi rakentuu riittävistä voimavaroista ja sitten osallisuudesta. Voimavarat, niitä tietysti on lukuisia, mutta keskeisimpiä ovat, että ihminen kokee itsensä riittävän terveeksi, on riittävän terve. Hänellä on vahvistavia, hänen toimintansa vahvistavia ja henkistä kapasiteettia vahvistavia sosiaalisia suhteita. Hän kokee luottamusta lähipiirinsä yhteiskuntaa. Ja hänellä on kriittinen tietoisuus, mikä on tietysti tämmöisessä freireläisessä hyvinvointiajattelussa se viimekätinen edellytys sille, että hyvinvointia, hyvinvoinnista voidaan puhua ja hyvinvointi toteutuu. Se osittain liittyy myös tähän toiseen puoleen, mikä ollaan haluttu nostaa alleviivata esille, tämä osallisuus. Eli vaikka nuo kaikki voimavarat toteutuisivat ja ihminen olisi silti se yhteiskunnan ulkopuolella, niin silloin ei voida sanoa, että hän olisi hyvinvoiva tai että hyvinvointi toteutuisi hänen osaltaan, vaan tarvitaan myös sitä osallisuutta, eli mahdollisuutta vaikuttaa, kehittää elinympäristöä ja yhteisöä ja toimia sen täysvaltaisena jäsenenä. Silloin kun nämä kaikki toteutuu, niin silloin me saavutetaan hyvinvointia sekä yksilötasolla että sitten yhteiskunnassa laajemmin. Kyllä. Ja niin kuin tästä niin kuin nähdään, niin monet noista asioista on sellaisia, että niitä pystyy kovin objektiivisesti mittaamaan, vaan ne on subjektiivisia asioita. Mutta niin kuin tietyt terveyden standardit on tietysti myös sellaisia, mitä voidaan objektiivisesti mitata. Että hyvinvointia voidaan lähestyä, tai on pakko lähestyä sekä ehkä niin kuin ylhäältä alaspäin tämmöistä objektiivisesta näkökulmasta, että sit sieltä suoraan yksilöstä lähtien subjektiivisesta näkökulmasta. No sitten mikä se toinen puoli? Se on tietysti taloudellinen käsite, tämä investoinnit, ja ollaan lähdetty miettimään sitä ihan liiketalouden näkökulmasta siitä soveltaen. Siinähän yleensä ajatellaan, että investointi on tietyn omaisuuserän tai sitten jonkun reaalisen hyödykkeen hankinta siinä uskossa ja toivossa, että ne tuottaa tulevaisuudessa tuloja sille omistajalle tai kasvattaa arvoa, että ne voidaan sitten myydä pois voitolla tulevaisuudessa. Ja siinä tietysti silloin tavoitteena on aina se rahamääräinen voitto. No, kansantaloustieteessä oikeastaan ei välttämättä ajatella tuolla tavalla, vaan se raha jotenkin häivytetään siitä ajattelusta. Ja silloin yleensä puhutaan hyödykkeiden hankinnasta muuhun kuin kulutukseen, kun puhutaan investoinneista. Eli tavallaan investoinnit on niin kuin viivästettyä kulutusta siinä määrin, että tällä hetkellä luovutaan omasta kulutuksesta että sitten ja tehdään se investointi, että tulevaisuudessa saadaan kuluttaa enemmän. Ylipäätään kansantaloustiedessään puhutaan tietysti preferensseistä, ja joita sitten kulutuksella pyritään mahdollisimman laajasti kattamaan. Eli ihmisten kulutushalu on aika keskeinen osa sitä teoretisointia, ja siksi investointi käsite kansantaloustieteessä on erilainen kuin liiketaloustieteessä. Mutta ehkä niin kuin yhtenäinen, mitä yhteistä näillä määritelmillä on se, että investointi nähdään panosten käyttönä tänään sillä tavalla, että ne hyödyt saadaan sitten tulevaisuudessa, joko sitten rahana tai kulutusmahdollisuuksena ja niin edelleen. Eli tässä niin kuin tämä aikahorisontti investointikäsitteessä on keskeisellä sijalla. No entä sitten ne hyvinvointi-investoinnit? Ne tietysti pitää erottaa liiketaloudellisesta investoinnista ja kansantaloustieteellisestä investoinnista.
niissä on tietysti paljon, siinä logiikassa on paljon yhteistä, mutta siinä on myös paljon eroavaisuuksia. Ja semmoinen niin kuin meidän karvalakki-määritelmä tälle on se, että hyvinvointi-investointi on investointi, joka tehdään hyvinvointilähtökohdista. Ja se ei nyt vielä sano paljon mitään ennen pientä lisäselvitystä. Siihen tarvitaan se hyvinvoinnin määritelmä, jonka jo äsken annoin. Ja sitten täytyy sanoa, että tarkoituksena tällä hyvinvointi-investoinnilla, tällä toimenpiteellä on se, että se hyvinvointi lisääntyy ja että hyvän elämän edellytykset vahvistuvat. Hyvä elämä ehkä tässä vaan niin kuin subjektiivisena kokemuksena. En avaa sitä tässä sen enempää, ehkä siinä meidän lipareissa sitä oli avattu vähän enemmän. Mutta joka tapauksessa, ja silloin kun näissä liiketaloudellisissa investoinnissa ajateltiin, että pitää satsata rahaa nyt, että se on jostain muualta pois, tai kansantaloustieteessä ajatellaan, että pitää luopua kulutuksesta, että sitä voi sitten tulevaisuudessa saada enemmän. Niin hyvinvointi-investointissa ei oikeastaan ajatella näin, koska ei ole välttämätöntä luopua tämän päivän hyvinvoinnista, että saataisiin tulevaisuudessa lisää hyvää hyvinvointia. Eli tavallaan ne resurssit, joita käytetään hyvinvointi-investointeihin, ne joskus on, mutta yleensä ne ei ole, aina ne ei ole hyvinvointia, vaan ne on jotain muuta, eli yhteiskunnallista toimintaa, rahapanoksia ja näin. Eli siinä tavallaan tulee se yhteismitallisuus sitten hyvinvointi-investointien kohdalla. No, joka tapauksessa tässä niin kuin päästään sitten monenlaisiin lopputuloksiin, mutta ehkä se keskeinen asia, mitä kannattaa vielä alleviivata, on se, että hyvinvointi-investoinnissa nimenomaan voi käydä niin, että, ja yleensä käykin niin, että se tämän päivän investointi siihen, tai siis tämän päivän hyvinvointi, se tuottaa itsessään jo sitä hyvinvointia tulevaisuudessa. Eli voidaan ajatella, että hyvinvointi, jos siihen satsataan taloudellisesti tai tekemällä työtä, niin me saadaan se tämän päivän hyvinvointi, mutta sitten me saadaan myös sellaista hyvinvointipääomaa, joka kattaa myös siihen tulevaisuuden hyvinvointiin. Eli tämmöinen hyvän kehän ajattelu Myydalilta myös, tai kumulatiivisen kausaation ajattelu, niin se soveltuu oikein hyvin tämän hyvinvointi-investointien hahmottamiseen. Näin. No sitten ollaan vähän lisää sitä liiketalousteoriaa lainattu tässä ja tämä nyt niin kuin kytkee tämän hyvinvointi-investointiajattelun siihen hyvinvointitalouden visioon oikeastaan ja strategiaan ja päämäärin. Eli me ollaan jaoteltu hyvinvointi-investoinnit strategisiksi hyvinvointi-investoinneiksi ja sitten operatiivisiksi hyvinvointi-investoinneiksi, joista voidaan niin kuin myös karvalakkitasolla ajatella niin, että nämä strategiset hyvinvointi-investoinnit, ne kohdistuu yleensä rakenteisiin ja järjestelmiin. Ne on niin kuin järjestelmätason investointeja, tietyn hyvinvointistrategian mukaisia. Kun taas operatiiviset investoinnit, niin tapahtuu sitten siellä ruohonjuuritasolla, kohdistuu ihmisiin, ihmisten tasolla. Ja ne on jokapäiväisiä ja usein toistuvia. Ja ehkä niin kuin strategisista hyvinvointi-investoinnista esimerkki nyt on vaikka tämä sote-uudistus, joka on tällainen ison mittaluokan järjestelmää muuttava investointi, kun se ajatellaan niin kuin hyvinvointi-investointien kehyksissä. Ja sitten taas niin kuin operatiiviset investoinnit, esimerkiksi tämä tilaisuus, tämä voidaan tänään ajatella osallisuutta lisäävänä operatiivisena hyvinvointi-investointina, kun tämä on järjestetty ja näin poispäin. Tietysti niin kuin peruspalvelut, terveyskeskuksessa vierailu silloin, kun on joku vaiva tai sitten koulutus on myös hyviä esimerkkejä siitä, mitä ne operatiiviset hyvinvointi-investoinnit on. Ja ne kohdistuu ihmisiin sillä tavalla, että kun ne tänään parantaa ihmisten hyvinvointia, syntyy myös sitä hyvinvointipääomaa, joka vaikuttaa sitten positiivisesti siihen tulevaisuuden hyvinvointiin. Eli tällä tavalla niin kuin oikeastaan yhteiskunnassa tehdään hyvinvointi-investointeja huomaamatta joka hetki. No, kun ajat ovat tällaiset, niin yleensä hyvinvointi-investointeja ja niiden tekemistä täytyy perustella myös tällä rahatalouden logiikalla. Ja silloin se yleensä kulkee näin se perustelu, että jos tänään tehdään hyvinvointi-investointi, muutetaan vaikka jotain toimintamallia toisenlaiseksi, koulutetaan ihmisiä uudestaan,
ja näin poispäin. Niin se panostus, mikä me tänään tehdään, se rahallinen panostus, se maksaa sitten itsensä takaisin säästöjen kautta tulevaisuudessa. Eli tulevaisuudessa täytyy sitten käyttää tämän sama asian hoitamiseen vähemmän rahaa. Vähentää julkista kulutusta siltä osin. Eli tämä on niin kuin oikeastaan se yleinen ajatus, mikä varmasti monille on tuttu jo julkisessa keskustelussa tänä päivänä. Sitten niin kuin ajateltuna sieltä ehkä kansantaloustieteestä enemmän, niin hyvinvointi-investointeja voidaan perustella sillä, että kun käytetään tänään resursseja tiettyyn asiaan tietyllä tavalla, tietyllä tavoitteella, niin tulevaisuudessa sitten vapautuu, kun se homma lähtee toimimaan, niin resursseja sitten muuhun käyttöön, niin meidän ei tarvitse enää tehdä esimerkiksi niin paljon korjaavia toimenpiteitä, jolloin voidaan käyttää sitten aika ja se työpanos, mitä siitä vapautuu, jälleen esimerkiksi ennakoivaan ja ehkäisevään toimintaan, joka taas vähentää tulevaisuudessa sitä korjaavan tarvetta. Syntyy tämä hyvän kehä, positiivinen kumulatiivinen kausaatio. Eli tällä tavalla nämä on niinku niitä perusteita sille, miksi hyvinvointi-investointeja kannattaa tehdä. No, yhteenvetona tässä vaiheessa ennen keskustelua SOSTE, Suomen sosiaali- ja terveys ry, eli jos joku ei vielä tiedä, mikä SOSTE on, niin sehän on sosiaali- ja terveysjärjestöjen kattojärjestö. Niin me rakennamme hyvinvointitaloutta, jossa päämääränä on hyvän elämän edellytysten luominen yhdessä tekemällä ja jossa talous, se on ainoastaan hyvinvoinnin tuottamisen viitekehys. Siinä mielessä hyvinvointi on se ensimmäinen tavoite. Miten hyvinvointitalous vertautuu hyvinvointiyhteiskuntaan tietysti ja hyvinvointivaltioon? Ehkä niin kuin se on uusi tapa, uusi näkökulma katsoa sitä samaa asiaa ja ehkä niin kuin Päivin esityksessä kävi ilmi, niin se sitten vapauttaa miettimään myös esimerkiksi kansalaistoiminnan ja kansalaisjärjestöjen merkitystä sille hyvinvoinnin rakentumisessa eri tavalla. Se on siinä mielessä vapaampi käsite kuin ehkä nämä molemmat, jotka on jo aika vakiintuneita yhteiskunnallisessa keskustelussa. Hyvinvointivaltio, se on käsitteenä hyvin institutionaalinen ja instituutioihin nojaava. Hyvinvointiyhteiskunta on tietysti sitten taas siinä on tämmöinen historiallinen painolasti varmasti. Tietysti se voidaan määritellä eri tavalla eri piireissä, mutta hyvinvointitalous uutena käsitteenä antaa niin kuin mahdollisuuksia ajatella hyvinvointia sen muodostumista uudella tavalla. Tämä investointiajattelu, se on keskeinen osa SOSTEn hyvinvointitaloustyötä ja sen edistäminen on yksi konkreettista tavoitteista, mitä meidän arkipäivässä vaikuttamistyössä tehdään myös tänään täällä. Ja nämä hyvinvointi-investoinnit meidän esityksen otsikossa ja tilaisuuden otsikossa, niin ne ovat niitä keinoja, joilla sitten sitä hyvinvointitaloutta rakennetaan ja miksei myös hyvinvointiyhteiskuntaa ja vahvistetaan hyvinvointivaltion rakenteita, jos niikseen tulee ja ne sillä valtiotasolla tai tulevaisuudessa maakuntatasolla niitä strategisia hyvinvointi-investointeja tehdään. Mutta ehkä semmoinen keskeinen huomautus tähän vielä hyvinvointi-investointiin niin se, että oikeastaan kuka tahansa meistä voi tehdä hyvinvointi-investointeja omassa elämässään, omassa yhteisössään, erilaisissa yhteisöissä, järjestöissä, kirkon toiminnassa, siellä maakunnassa, kunnassa ja niin edelleen. Eli siinä mielessä hyvinvointi-investointi ja hyvinvointitalous myös on tällä tavalla kattavampi käsite ja ei rajaudu ainoastaan tiettyjen instituutioiden käsitteeksi. Tässä minun sanottavani tänään. Voimme siirtyä keskusteluun. Yes. No niin. Joo, Jussille ensimmäinen provokatiivinen kysymys, että joukkovoimahallituspolitiikkaa vastaan, niin minkälaisen slogan, banderollin se kehittää sitten hyvinvointitaloudesta? Joo, no siis varmaan ottaisin tästä nyt tämmöisen hyvinvointi-investoinnin käsitteen kautta, että
Hyvinvointi edellyttää investointeja. Se olisi myös niin kuin erittäin tämmöinen ekonomistinen banderolli ja VM:ssä se huomattaisi heti. Joo, nyt sana on vapaa. Mä kierrätän tätä mikrofonia sille, joka haluaa käyttää puheenvuoron, niin kirjasto on luvannut nauhoittaa tämän, niin saadaan myös varmaan linkki hyvinvointivaltion vaalien sivulle. Toi hyvä kehän on ollut meidän keskeinen lähtökohta, että Jouko Kajanoja ja Robert Hagfors on sitä aikanaan kehittänyt ja osoittanut, että se oli oikein hyvä kehä ja nyt viimeaikaiset tulokset viittaa siihen, että se olisi pysähtymässä, joka on tietysti kovin huolestuttavaa, että ehkä nämä hyvinvointi-investoinnit sitten voisi saada sen käyntiin. Mutta kuka halusikaan puheenvuoron? Mä taaskin Jussi Kuopiosta. Tässä sosiaali- ja terveysuudistuksessa on niin kuin kokonaan unohdettu tosiasiat, jotka pitäisi olla lähtökohtana. Että tutkimuksessa sekä tilastokeskuksen että Kuntaliiton selvityksissä sosiaali- ja terveystoimi tehokkaimmin ja parhaiten hoidetaan 10-40,000 asukkaan kunnissa. Sitä pienemmissä kustannukset per nenä kasvaa jonkun verran ja sitten 40,000 asukasta suuremmissa kunnissa ne kasvaa niin kuin reippaasti. Mulla ei ole ihan tuoreita tilastoja, mutta niin sen viimeksi nähdyn tilaston mukaan se oli kuitenkin niin kuin nämä niin kuin tehokkaimpien, eli 10-40,000, niin se oli sosiaali- ja terveystoimen kulut oli 300-400 pienemmät per nenä kuin isoissa kaupungeissa. Sen tähden silloin, kun Kataisen hallitus puhui tästä leveitten hartioiden politiikasta, kun se yritti laadata kuntien lukumäärän jonnekin 70-95, niin siitä monet irvesteli, että Helsinkikö on sitten se leveitten hartioiden malli, kun täällä sekä palvelut toimii huonosti että kalliisti. Tämä lähtökohta koko ajan halutaan unohtaa. Mä oon Kuopiosta ja mä kysyisin täältä edelliseltä sosiaali- ja terveysministeri Hannalta, kun se oli Kuopiossa käymässä ja oli sitten siinä meidän torillakin pöpöttämässä, että mitenkä te haluatte varmistaa se, että jos te teette tämmöisiä jättiläissuuria sote-alueita, että miten te pystytte sitten estämään, ettei tämä sama tendenssi näy. Ja se ilmoitti ymmärtäneensä kysymykseen, mutta vastasi ihan muuhun kysymykseen sitten. Elikkä tämä ehkä oli sitten mä en sitä itse asiassa tiedä, mistä johtuu se, että isoissa yksiköissä tämä kustannukset niin kuin kasvaa. Että, no mä olen kotoisin tuolta Satakunnasta Punkalaitumelta ja oli tuossa luokkakokous ja käytiin siellä kunnanjohtajaakin jututtamassa sitten pari-kolme vuotta sitten. Ja mä kysyin siitä, että mistä johtuu se, että nämä kaikki kustannukset niin kuin kasvaa per nenä silloin, kun mennään isompiin yksiköihin. Niin hän sanoi, että ei hän pysty teoreettisesti, mutta sen hän pystyy sanomaan, että kun naapureina on Vammala ja Sastamala, joka Sastamala on tämmöinen jättisuuri kaupunki entisen 1400-luvun maakunnan kokoinen. Että kun hän kysyy mitä tahansa asiaa Huittisilta, niin saa yleensä sana selville sitten siinä saman puhelun aikana. Mutta kun hän kysyy vastaavaa asiaa Sastamalasta, niin sieltä ensin kysytään, että milloin sä tarvit tiedot, ja jos sanoo, että kovin nopeasti, niin saattaa 5 päivässä tulla. Eli tämä suuruuden ekonomia ei todellakaan toimi sote-touhussa. Joo,
Mitäs Jussi ja Päivi sanoivat, että olisiko hyvinvointi-investoinnit tämmöinen pienet yksiköt? Että nyt varmaan suuruinen ekonomia tulee paljon tästä terveyspuolelta ja se, niin kuin se ikään kuin on liikaa tässä vetämässä tätä touhua. No mä en tiedä, mitä hyvinvointitalous ne laajemmin sanoisi, mutta mä itse niin kuin tietyllä tavalla uskon siihen, mistä muun muassa Jouko Kajanojakin näitä Putnamin tutkimuksia Italiasta on nostanut esille, että tavallaan niin kuin se yhteisö voi olla aika merkittävä niin kuin myöskin terveyspalvelujen käytön näkökulmasta ja niiden kustannusten muodostumisten näkökulmasta. Et siinä mielessä, kun ajattelee, että joku tuommoinen ei mikään jättisuuri alue, niin siellä voi myöskin olla sen yhteisöllisyyden ja tämmöisten rooli merkittävä siinä, että miten paljon ihmiset tarvitsee niitä terveyspalveluja, kuinka vieraantuneita ne on toisistaan ja yksinäisyys ja tämän tyyppiset asiat voi olla myöskin niitä, jotka sitten näkyy terveydenhuollon kustannuksina. Että siinä on niinku sekin puoli. Joo, ei se tietysti se, että tulee isompia yksiköitä, jos niitä johdetaan oikein niin, ja otetaan hyöty edelleen siltä, niistä pienistä kunnista, mitä sinne jää ja siitä osaamista, mitä siellä on ollut, niin on tietysti mahdollista, että ne hyvät käytänteet, mitä noihin pienempiin tai 10-40,000 kuntiin on aiemmin liittynyt, niin edelleen säilyy ja niitä voitaisiin niin kuin laajentaa muuallekin, mutta siinä on tietysti aina se vaara, kun lähdetään tekemään isoja yksikköjä, että unohtuu ne hyvätkin asiat ja sitten luodaan uusia ongelmia, kun katsotaan liian ylätasolta niitä asioita ja unohdetaan ne olemassa olevat hyvät rakenteet. Että ei mikään niin kuin yllätys ole, mutta eihän tätä sote-uudistusta tällä hetkellä enää edes markkinoida sillä, että sen kärkenä olisi hyvinvointi- ja terveyserojen supistaminen ja palveluiden saatavuus, vaan taloudelliset säästöt. Joo, mäkin sen verran komppaisin Juhani Tanski, että mä nuorena tutkijana tilaisuus tutkia vanhaa Porvoota, ja siinä aikaan Porvoossa oli 20 000 ihmistä, niin apulaiskaupunginjohtaja sanoi, että tämä on sillä lailla vielä hyvän kokoinen, että täällä kuka hyvänsä voi marssia mun luokseni ilman mitään. Ja kyllä niillä varmaan tämmöisillä asioilla on tosi iso merkitys siinä mielessä, kun Päivi sanoi, että se sit kuitenkin luo tietynlaisen turvallisuuden tunteen, se tunnistettavuus. Mutta sitten Katilla oli seuraava. Joo. On se päällä. Onko? Hyvin kuullut. Hyvä. Tämä pienten Juhanin esimerkki näistä kuntakokojen vaikutuksista niihin kustannuksiin, niin se ei kyllä sinänsä varmaan ole kauhean olennainen asia, koska suurissa kunnissa ensinnäkin on enemmän varaa käyttää palveluihin. Ja sitten toiseksi myöskin pienissä kunnissa on sitten semmoista kanssa, että ei välttämättä niitä palveluita sitten kauhean paljon, kun niitä ei satu olemaan sopivia olemassa. Et siellä ei niitä kehitetä. Nämäkin on semmoisia tosiasioita, joita on havaittu. On erilaisia kuntia tutkinut ja seurannut. Mutta semmoinen asia on kyllä totta, että ne sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka kohdistuu ihmisten keskinäisiin suhteisiin, joita on hirveän paljon ja pitäisi olla vielä enemmän, niin ne ilman muuta vaatii sitä, että on olemassa yhteisöjä, että ne ei ole tällaisia yksilökohtaisia palveluita. Ja suurissa kunnissa ilman muuta on taipumus rakentaa sitten semmoisia ei-yhteisöllisiä palveluita. Ja sitten tämä nykyinen talouspoliittinen ajattelutapa ja yhteiskunnan rakennepoliittinen ajattelutapa, kun se suosii tätä tämmöistä teollisen tehokkuuden käsitettä, niin se on tietenkin omiaan sitten turmelemaan tämmöisten yhteisöllisten palveluiden hyvät puolet.
ja hävittämään ne oikeastaan ne yhteisöt. Nyt vammaisethan käy kovaa tappelua siitä, että ne ei joutuisi kilpailutuksen kohteeksi. Et vammaisten ryhmän palveluita ei tarvitsisi kilpailuttaa ja ihmiset joutuisi jatkuvasti siirtymään palvelusta toiseen. Mutta kaiken kaikkiaan meidän sosiaali- ja terveyspalvelut on rakennettu sillä tavalla, että siellä joutuu hyvin helposti kaikissa vähänkin isommissa kunnissa siirtymään. Ja se varmasti aiheuttaa sitten hyvinvointitappiota hyvin runsaasti, paljon enemmän kuin mitä tullaan helposti ajatelleeksi. Mun mielestä tämä Helsinki on tosi huono paikka tuottaa sosiaali- ja terveyspalveluita, ja se huonous riippuu pääosin siitä, että Helsingin kaupungilla on niin valtavasti tehtäviä. Ei missään maailmassa ole niin erilaisilla tehtävillä kuormitettuja hallintorakenteita kuin Helsingissä. No, koska näissä läntisissä naapurimaissakin ne hyvinvointipalvelut on yleensä jaettu semmoisiin lähipalveluihin ja suuremman alueen palveluihin. Ja sitähän meillä nyt yritetään sotessa tehdä. Ja nyt vaan se hassu puoli, että sitten näille peruskunnille ei annetakaan mitään tehtävää käytännössä. Kun mun mielestä ilman muuta olisi pitänyt nämä peruspalvelut, eli tämmöiset sosiaali- ja terveysasemat ja palvelutalot ja tämän tyyppiset päiväkodit pitää peruskunnissa, ja jos on oikein pieni peruskunta, niin sitten niitä suurentaa. Eli tämä yhteisöllisyyden merkitys kaikessa hyvinvoinnissa on niin ratkaiseva, että se pitäisi lähteäkin sieltä, pitäisi ryhtyä miettimään sitä, miten ihmiset on kehittynyt ja mikä on se ihanteellinen koko rakentaa yhteisöä ja saada se yhteisö toimimaan. Et se on mun mielestä semmoinen investointi, joka todella pitäisi tehdä. Teillähän on siellä kymmeniä järjestöjä. Onko sieltä syntynyt tämmöisiä uusia ideoita juuri tämän yhteisöllisyysinvestoinnin kautta? Siis Jussin alustus on ei paljon esimerkkejä nostanut esiin, että olisi kiva kuulla, että kun te olette puhunut tästä teidän järjestöissä, niin minkälaisia investointiajatuksia se on synnyttänyt ihan konkreettisesti? No siis meillä ei välttämättä hirveästi ole niitä esimerkkejä vielä löytynyt, mutta mun mielestä Mannerheimin lastensuojeluliitolla oli jotain lapsiperheisiin liittyviä. Mä en muista nyt tarkemmin, josta he oli itse asiassa tehnyt myöskin vielä kustannusvaikutuslaskelmia. Mutta mä en muista tarkemmin sen keissin. Niin. Että jotain niin kuin pientä on, mutta että meillähän tavallaan, niin kuin Jussi sanoikin tuossa ja siinä meidän Futuran artikkelissakin on painopiste tavallaan siinä, että pitää investoida asioihin, jotka edistää osallisuutta ja niin kuin yhteisöllisyyttä. Et me nähdään, että se on niin kuin keskeinen juttu siinä, että hyvinvointitaloudessa, mutta myöskin tavallaan, jos niin kuin mä juttelin tuolla kansanterveystieteen konferenssissa Islannin terveysministerin kanssa, ja kun häneltä kysyttiin, että miten oli mahdollista, että Islanti lähti tekemään niin kuin he toimi silloin kaikista IMF-varoituksista ja muista huolimatta, niin hän sanoi, että kun kaikki ihmiset oli siellä yhtä mieltä siitä, että ihmiset on tärkeimmät ja ihmisten hyvinvointi on tärkeintä, niin siinä ei ollut mitään vaihtoehtoja päätöksentekijöillä toimia muuten kuin miten he Islannissa sitten toimi. Että se oli niin kuin tavallaan niin voimakas se yhteinen tahtotila. Jotenkin mä näen, että niin kuin osallisuus ja yhteisöllisyys ja siihen investoiminen on se juttu, jolla me rakennetaan niitä yhteisiä päämääriä ja yhteistä tahtotilaa. Ja tavallaan, että kaikki mahdollisuuksien mukaan pystyy olemaan mukana siinä rakentamisessa, siinä vision määrittelyssä, että millaisessa maailmassa me tulevaisuudessa halutaan elää. Mutta että järjestöt, ne ei välttämättä ole vielä osannut sitä kääntää tavallaan siihen investointikielellekään, mitä ne tekee. Jos niin kun ajattelee kaikkia järjestöjen juttuja, mitä ne tekee ihmisten kanssa ja ihmisille niin kun palveluita ja toimintaa
ja sitten palvelujen sisällä olevaa vapaaehtoistyötä ja kaikkea muuta, niin nehän on tavallaan niitä investointeja siihen. Mutta se, että sitä ei ehkä ole vielä käännetty sille kielelle, mitä kaikki on tehty, ja se on ehkä yksi semmoinen, jota mekin tavallaan yritetään sitten niin kuin miettiä, että miten niitä juttuja voi kääntää sekä investointikielelle, mutta toisaalta myöskin sitä talouden kielelle. Me tässä niin tämmöistä tulkkauspalvelua harjoitetaan myös. Ihan totta, eli siis ehkä niin kuin ylipäätään hyvinvointitalouskäsitteestä se yksi näkökulma on nimenomaan näiden näkökulmien tuominen siihen keskusteluun ja osallisuuden ja yhteisöllisyyden merkityksen korostaminen. Ja silloin kun lähdetään siitä kansalaistoiminnasta, kansalaisjärjestöistä liikkeelle, niin tietysti siellä on paljon tällaista toimintaa jo. Mutta että se tulisi näkyväksi ja sen arvo tulisi näkyväksi ja sen investointiluonne tulisi näkyväksi, se tosiaankin vaatii sitä sanottamista. Ja sitä nyt pyritään tekemään, mutta ei se tietysti aina ole helppoa, eikä järjestöt välttämättä niin helposti tartu siihen. Nyt on ehkä ollut pakko tarttua, koska rahoituksesta on tullut niukempaa ja pitää pystyä perustelemaan niin ehkä niin kuin talouden kielellä myös niitä vaikutuksia ihan sille perusrahoittajallekin, niin siinä mielessä ehkä tällä on tulevaisuudessa enemmän tilausta. Ennen kuin annan Eevalle, niin vielä yksi härnäästi, eli osallisuuden ja valinnanvapauden välinen suhde. Onko ne samaa vai eri asia? No se on tietysti määritelmäkysymys, mitä valinnanvapaudella tarkoitetaan, mutta ehkä tässä muodossa, mitä sitä nyt ajetaan, niin ne on aika eri asioita. Mutta jos sillä tarkoitetaan sitä, että yksilöllä on mahdollisuus vaikuttaa esimerkiksi omaan hoitoon tai siihen palveluun, mitä se saa, se käydään dialogisesti sen palvelun tuottajan ja ehkä joku kolmannen osapuolen välillä ja näin poispäin. Eli tuhlataan helkkaristi resursseja sillä VM-kielellä sanottuna, niin siinä mielessähän ne menee yksi yhteen. Eeva sitten seuraava. Niin, no siis mä olisin vaan sanonut tämmöisen flyereraisen kommentin tähän väliin, että niin tietyllä tavalla silloin, jos me meidän yhteiskunnassa kaikki ihmiset ovat saavuttaneet korkeimman mahdollisen oman kykyjensä potentiaalisen käytön, niin silloin valinnanvapaus kaikille on täysin mahdollinen. Mutta niin kauan, kun meillä tavallaan leikataan ja karsitaan ja heikompi osa siltä vähennetään ja mahdollisuuksia kavennetaan, niin se valinnanvapaus ei voi toteutua ja tavallaan se osallisuuskaan ei voi toteutua, eikä niin kuin se ylipäätään sä et pysty valitsemaan, jos sulla ei ole liikkumatilaa. Kyllä. Eli siis voimavarat ja osallisuus, ne kulkee käsi kädessä. No niin, ei ole hyvä. Joo. Ei, kyllä puhut vaan ihan... Puhun vaan ihan suoraan. Näin. No kuuluuko nyt? Eeva Kaukoluoto. Hienoa keskustelua. Kiitos näistä alustuksista, avauksista ja näistä käsitteistä. Ja oma, että olen näitä asioita pohtinut. Ja jotenkin haluaisin niin kuin lisätä, mä oon tämmöinen, että mä lisään käsitteen kanssa. Tai haluan jotenkin niin kuin käsitteellistä asioita. Niin että kun tämä on kuitenkin, tämä koko kysymyshän on aivan globaali kysymys, siis tämä on ihmiskunnan kysymys, tämä on pallon kysymys ihan kokonaisuutena, niin jos ajatellaan, että mikä se muutos, mikä se iso muutos on, missä me ollaan nyt tässä koko ihmiskunta suoraan sanottuna, ja ehkä sieltä meidän länsimaiden ainakin ja tästä historiasta, me ollaan saatu tehtyä esineeseen kohdistuvaa työtä, siis valtavasti omia voimavarojamme, omia älykkyyksiämme niin kuin investoitu esinemäisiin. Se on sitä teollista, se on sitä kaikkea uutta teknologiaa, kaikkea. Ja me ollaan päästy sitä valtavasti eteenpäin. Mutta nyt tämä hyvinvointi, jo tämä käsitteenä, niin se tuokin tähän etualalle ihmismäisen, koko tämän, mikä tämä toimijuus täällä oikein on, tämä ihminen koko pallolla. Ja sitten tämä, tästä minä olen ymmärtänyt, että mistä keskustellaan, että mihin suuntaan niin kuin pitäisi mennä, ettei mennä sinne esinemäisempään suuntaan, eli esimerkiksi tämä, että vammaisten palvelut pannaan kilpailutuksen, eli ikään kuin ihmisestä tehtäisiin esinemäisempi ja ihmisyhteisöstä esinemäisempi.
ja tavallaan niin kuin sen rahan tai tavallaan sen logiikan mukaan, mikä vallitsee nyt edettäisi, niin pitäisi hakea sitä vaihtoehtoa, niin näitä kaikkia käsitteitä ja niitä pitää syventää mun mielestä. Ja tämä, missä oli, äsken oli tämä keskustelu tästä, että mitä mahdollisesti aiheuttaa tätä suurten organisaatioiden niin kuin hitautta tai ongelmoitumista, niin nyt ajatellaan sosiaali- ja terveys, niitä kuntien järjestämiä, isojen pienten esimerkiksi kuntien järjestämiä toimintoja, koulutusta, terveyttä, sosiaalipuolta ja niin edelleen, niin se minun käsitykseni onkin juuri tämä ihmisten välinen, ensinnäkin ihmiskäsitys on varmaan se, jota pitäisi raivata kovasti, että se on se kokonaisvaltainen, niin kuin WHO:n esimerkiksi määrittelyt, tämä psyykkinen, fyysinen, sosiaalinen, eli tämä koko kolmiulotteisuus. Ja ihminen on koko ajan tekemisissä, silloin kun siltä ihmiseltä ihmiselle työtä, nyt mä nostan hyvinvointityön käsitteen tässä. Siitä pitäisi analysoida, mitä se on. Tässä on tullut vihjeitä, Jussilta tuli tästä, me teemme tässäkin nyt sitä. Mutta sittenhän meillä on paljon organisoitua, niin kun ajatellaan vaikka opettajien työtä, tai päivähoidon työ, tai terveydenhoitajien työ. Siis sehän on hyvinvointityötä, kohdistuu, tai kulttuurityö, kohdistuu ihmismäiseen ihmisen tämmöisiin asioihin, mitä hän tarvitsee ja mitä hän tekee. Niin sen työn niin kuin jotenkin työkäsitteen laajentaminen, syventäminen, analysointi. Meillä on semmoinen hikikäsite siitä, että me jotenkin aina ajatellaan niin kuin palkka ja se on semmoista jo hiessä otsassa ja niin edelleen. Mutta jos sen ajattelee tuolta niin kuin laajempana ja ottaa vaikka tuolta etymologiasta, Websestä. Se on nyt vähän tiivistää. Mä lopetan ihan tähän, ihan just, kun mä pääsin tähän hauskempaan juttuun. Eli että itse asiassa kysymys, että suomen kielikö mahdollistaisi myöskin ihan ja nämä tämmöiset arkaiset kielet. Tutkia tätä ihmiskäsitystä ja tätä toimijuutta pallolla ja mihin me ollaan menossa ja mitä me voidaan. Ja työkäsite on yksi semmoinen, josta se on muuten pelaavan käsittely loppuun saattamista websäkielessä. Kiitoksia! Kiitos. Mä oon tätä enempi niin kuin ihmistieteestä ja filosofiasta ja tästä teoriapuolesta tuun tähän kysymykseen. Mutta toi oli myös. Mä nyt puhelen täällä ihan omia, niin ihan niin kuin hyvä nosto. Ja sit kun esimerkiksi kun puhutaan niin kuin perustulosta ja muusta ja sitten tavallaan mietitään sitä vastikkeellisuutta ja muuta, niin päästään niin kuin tähän samaan keskusteluun. Ja jotenkin niin kuin tulevaisuuden tutkimuksen puolelta mun mielestä siellä nostetaan aika monessakin yhteydessä sitä näkökulmaa, että tulevaisuuden työ on merkitysten luomista toiselle ihmiselle tai ihmisille. Ja tavallaan se ihmisen rooli on niin kuin se luovuus ja sellaiset niin kuin ajattelulliset toimenpiteet, joihin joku robotti tai joku muu ei välttämättä pysty. Ja silloin meidän olisi pakko miettiä se työ uudelleen. Että me ei niin kuin välttämättä tarvitse tehdä suorittavaa työtä nykyisessä ymmärryksessä, vaan se, mitä me teemme toiselle ihmiselle, voi olla se työ, josta sä niin kuin saat elannon tai mikä talous meillä nyt sitten onkaan vallalla, onko se vaihtotalous, rahatalous vai joku muu talous. Kunhan se on hyvinvointitalous. Niin, vähän sieltä hyvinvointitalouden alla mennä. Joo, me oltiin Katin kanssa lauantaina, kun se oli tämmöinen uusi aloite, kansalaisaloite koskien tämmöistä, perustetaan uusi raha, rinnakkaisraha, jota käytetään vaan tähän vaihdon välineenä. Ja sitten jos sä haluat niin kun jotain sijoittamista leikkiä, niin ne on sitten eri rahoja, eikä ole niin kun, ikään kuin sillä rahalla ei pysty keinottelemaan, eikä se mene markkinoille. Et ehkä se kuuluu tähän kategoriaan hyvinvointi-investoinnit niin kun siinä ajatuksessa, että se ikään kuin tulee. Ei sitä enää kukaan, tai monet nuoret ei tietenkään tiedä, mikä oli postipankki, mutta sehän oli tämmöisiä aikoinaan. Että se ehkä, nyt kun kuuntelin teitä, niin osasin yhdistää, että siinähän on aika mielenkiintoinen hyvinvointi-investointi, jossa myös puhutaan rahasta. Ja siitä on nyt siis kansalaisaloite olemassa, että jos innostutte, niin voitte käydä allekirjoittamassa sen siellä adressien sivulla. Onhan meillä itse asiassa niin kuin aikapankissahan on tovit käytössä, että nekinhän on tietyllä tavalla niin kuin
Ehkä tuo on sitä, että kyllä me niin kuin hyvinvointitalouden alla ollaan mietitty näitä vaihtoehtoisia talouksia ja talousmalleja ja ihan sieltä paikallistalouksista ja aikapankista paikallisvaluuttoihin, niin pohdittu myös niiden mahdollisuutta. Ja siinä mielessä tämä hyvinvointitalouden visiointikenttä on ihan avoin, että kaikki nämä sinne hyvin mahtuu ja nimenomaan just tuollaisena strategisena hyvinvointi-investointeja ja niiden pohtiminen, niin on ihan kiinnostava lähtökohta. Mä en pirkkomattele, mä en malttanut olla ottamatta mukaan tämmöistä Pekka Kuusen kirjaa, joka julkaistiin vuonna 1982, Tämä ihmisen maailma. Ja mä muistan sen, kun tämän kirjan julkistamistilaisuudessa tai sitä käsittelevissä seminaareissa Pekka Kuusi sanoi, että jos minä olisin tässä ymmärryksessä, niin 60-luvun sosiaalipolitiikkaa en olisi kirjoittanut. Sen takia, että se niin kuin liiaksi sidottiin siihen talouden ja talouden kasvuun. Ja tässä kirjassa hän julistaa, että ihmistä on suojeltavaa ihmiseltä itseltään. Tavallaan niin kuin tämä, että me kulutetaan niin kuin paljon enemmän kuin nämä maailman resurssit riittää. Että tavallaan elokuussa nyt on koko maailma kuluttaa sen verran, että mitä niin kuin maapallo pystyy uudistamaan. Suomalaisella kulutuksella maapallolle mahtuisi 2,1 miljardia ihmistä. Täällä on 7. Ja mä en miettinyt sitä mun edesmennyt mieheni, joka oli taloustieteilijä, niin hän hyvin paljon puhui tästä niin kuin, että mitä tästä kilpailuun tai talouskasvuun perustuvasta taloudessa, niin kun, että sieltä löytyy niin kun, sitä ajattelusta paljon sellaista, että jossa on niin kun, eriarvoisuuden kasvattaminen, tuloerojen kasvattaminen. Ja hän tutki myöskin aika paljon näitä kasvattoman talouden teorioita. Meistä tehtiin omaishoitovideo tuossa toukokuussa, ja silloin se on sosiaali- ja terveysministeriön sivulla siellä hallituksen kärkihankkeet ja omaishoitopariskunnan näkökulma. Niin tämä mieheni jakso vielä silloin tälle filmin tekijälle niin vilauttaa 3 kirjaa. Robin Hahnelin Kilpailusta yhteistyöhön kohti oikeudenmukaista talousjärjestelmää. Sitten hän toinen oli Aarresaaret, miehet, jotka ryöstivät maailman, koska näitä veroparatiiseja. Ja 3. kirja oli eriarvoisuusta, nimenomaan tulo- ja varallisuuserojen näistä negatiivisista vaikutuksista maailmaan. Ja musta hän niin kuin siinä jätti meille niin kuin mä pidän sitä jonkunlaisena testamenttina. Ja sillä tavalla, mutta tästä hyvinvointitaloudesta sillain, niin kun saattaisi löytyä näitä investointeja, jotka on myös muuta kuin rahaa. Ja sitten mä haluaisin vielä yhden sanoa, kun täällä on parjattu tätä Helsinkiä paljon. Niin mä oon itse ollut 38 vuotta sitten niin kuin tullut töihin Helsinkiin ja 30 vuotta asunut Helsingissä. Sosiaali- ja terveyspalveluja nimenomaan on aika paljon käytetty 20 vuoden aikana. Yhtään kertaa helsinkiläinen terveysasema ei ole jättänyt pulaan, sinne on aina päässyt. Kotihoito on pelannut oikein hyvin, omaishoito on pelannut hyvin, palvelukeskukset on hyvin pelanneet hyvin, että ehkä mä oon pystynyt sillai itsekin joskus sosiaalijohtajana olleena tarkkailemaan, miten se tapahtuu.
mutta käytännössä Helsingissä on paljon hyviä palveluja, jotka toimii hyvin. Et musta myös sitä miten käytännössä ja miten paljon siellä hyvää tehdään, niin ei pidä unohtaa sitäkään. No niin, tässä oli kovia pointteja. Joo, siis voisi tuohon, olisi semmoinen paljon, niin kommentoida varmaan se toi Pekka Kuusen kirja, niin jo sitä heti sen 60-luvun sosiaalipolitiikan aikalaiskritiikistä. Urpo Harva muun muassa, niin juuri näistä asioista kritisoi sitä ja kirjaa jo silloin, ja ehkä Pekka Kuusi sitten myöhemmin tuli samoille linjoille ajattelussaan. Ja tietysti siinä meidän hyvinvointitalouskirjassa, mitä Juha tuossa alussa esitteli, niin siellä nimenomaan tätä globaalin sosiaalipolitiikan ja globaalin kestävyyden teemoja, esimerkiksi siinä Tuula Helneen artikkelissa ainakin, niin käsitellään. Ja toi näkymys niin kuin mun mielestä pitäisi ollakin erittäin vahva hyvinvointitaloudessa ja miksei myös niin kuin SOSTEnkin vaikuttamistyössä, että kyllä se, niin kuin se, ne globaalit rajat ja maapallon kantokyky on kaikessa lopulta. Siis se on se kestävyysvaje, mistä meidän pitää olla huolissaan. Ja meidän pitäisi olla voimakkaammin viemässä meidän yhteiskunnan rakenteita jo siihen suuntaan, että ne on myös globaalisti kestäviä. Ja niin kuin sanottua, se, ja tuosta sun esimerkistä tuli esiin, että se vaatii aika paljon sitä luopumista tällä pohjoisella pallonpuoliskolla. Mutta ehkä jos tuota vauhtia sulaa toi pohjoinen napaja, niin se herättelee myös niin kuin sitä luopumassa haluaa jossain vaiheessa. Että, tai että, pakkoa. Ja pakkoa, niin no kyllä ihmiskunta ei yleensä opi kupakoa edessä, että se on valitettavaa. Muutenhan voitaisiin näillä puheilla ja hyvinvointi-investoinnilla ratkaista kaiket nopeasti, mutta ne olivat erittäin keskeisiä teemoja myös tässä meidän hyvinvointitalouden visiossa, jota pitäisikin pitää enemmän esillä. Ja siinä tullaankin just siihen ehkä, mitä tässä sanoit, että se investointien laatu pitää olla aivan toisenlainen kuin miten se aiemmin on ymmärretty, ettei nyt enää mitään teollisia investointeja tarvita. Tai, ja se työ, mitä tehdään, ja kyllä, ja nimenomaan senkin ymmärtäminen, sen työn ymmärtäminen toisella tapaa, niin ne voi olla aika keskeisiä, tai ne on keskeisiä vaatimuksia sille, että se muutos lähtee tapahtumaan. Juhani haluaa yhdessä kommentoida. Joo, mä Katin kanssa sanoin vähän. Sä sanoit, että tämä niin kun isojen kaupunkien niin kun suurimmat sote-kustannukset niin kun johtuu siitä, että on varaa törsätä rahaa ja vähän niin kuin siihen tyyliin, että pienissä kunnissa olisi niin kuin palvelut huonommat. Ei, mutta myös niin, no mä sanon joka tapauksessa, että palvelut on pienissä kunnissa paremmat kuin keskimäärin isoissa kunnissa. En mä Helsinkiä mitenkään. Mä oon parikymmentä vuotta asunut täällä Helsingissä, eikä mulla ole mitään Helsinkiä vastaan. Muuta vikaa, kun tää on vaan niin pirun syrjässä. Että tota noin, ja saman verran aikaa tuolla Kuopiossa asunut, ja onpahan näissä mahdottoman pienissäkin paikkakunnissa, kuten Punkalaitumella ja Miehikkälässä, jotka on ihan liian pieniä, jotain 3-4 000 asukkaan kuntia, jossa palvelut pelaa todella hyvin, ja Punkalaidun taisi olla niin, että se historiassa ensimmäisiä kertoja muutama vuosi sitten pääsi budjetissa plussan puolelle. Niin tota noin toi siihen, että tuota, palveluita on tietysti hiukan vaikeampi mitata, mutta yksi millä on mitattu se, että kuinka kauan lääkäri ja labraan jonottaminen kestää, ja pienet kunnat on niin kuin siinä niin kuin kovasti hyvästi pärjännyt, ja myös se, että on tehty semmoisia tyytyväisyystutkimuksia kysymys, että pienten kuntien asukkaat on tavattoman, siis keskimäärin ottaen, tyytyväisempiä niihin sote-palveluihinsa, mitä isoissa kaupungeissa on. Ja sitten se, että erittäin monet asiantuntijat, otan vaan nyt tässä sosiaalityön professori Marja-Leena Matheuksen, joka on tämmöinen kansainvälinen, se kulkee tämän alan asiantuntijana ympäri maailmaa, niin sanoo, että Suomessa niin kuin
kehitystä viedään aivan päinvastaiseen suuntaan, että noin maailman mittakaavassa on todettu, että sote-toiminnassa on aivan liian suuret yksiköt ja niitä pyritään pienentämään, jotta saataisiin tehokkuutta ja myös sitten kustannustehokkuutta sitä kautta, että mä en ole, niin kuin, mä olen yrittänyt vähän nettiäkin prarailla ja selailla, että onko mitään niin kuin kansainvälistä niin kuin kokemusta, joka tätä SOS-hallituksen mielettömyyttä jollakin lailla vois puolustaa tätä 18 kunnan mallia, niin kuin jotkut kokoomuslaiset sanoo, että siinä tavoite on 18 kunnan malli, eli tehtävät tässä nyt haikailun mukaan otetaan sote-touhu aluksi pois ja sitten koulutusta myöhemmin ja sitten kunnat muutetaan tämmöisiksi perinneyhdistyksiksi. Ja se, että ei tämä ole niin kuin pelkästään Suomessa, Ruotsissa tehtiin vastaavanlaista kustannusselvitystä ja siellä todettiin, että tehokkaampia ja kustannukseltaan edullisimpia oli 20-50 000 asukkaan kunnat, mutta siellä valitettavasti se meni perille vasta liian myöhään silloin, kun oli jo tämä sama järjettömyys Ruotsissa toteutettu, mitä nyt SOS-hallitus meillä haakailee. No niin, siinähän meille tuli hyvällä missio, että pitäisi selvittää, että miten tämä oikein on, mutta ei nyt tänä iltana kuitenkaan pystytä siihen ratkaisuun. Joo, meillä on Jussin kanssa on sama käsitys siitä, minkä kokoisia pitäisi nämä peruskunnat olla. Siis mähän olen ollut itse tällä alueella sosiaalikeskuksen johtaja pitkästi ja nyt jo hirveän kauan eläkkeelläkin, mutta seuraan koko ajan sitä hommaa ja tiedän kyllä oikein hyvin, mitkä on niin kuin vikoja tässä systeemissä. Ja se pääaika on tietenkin se, että ei sen enempää työntekijät kuin asiakkaatkaan tiedä, mitä palveluja on ensinnäkään olemassa, kuka niitä tuottaa, missä. Ja mihin tilanteeseen eri palvelut on suunniteltu ja miksi täytyy taas mennä tonne ja sen jälkeen tuonne. Eli kauhea hajanaisuus, jota ei sen enempää työntekijät kuin asiakkaatkaan pysty hallitsemaan, puhumattakaan sitten kunnallisista päättäjistä. Nehän nyt ei todellakaan tiedä, mitä siellä tapahtuu. Ei tapakaan tiedä. No mä oon ollut 22 vuotta valtuustossa, vielä eläkkeellä olisi. Yhtenä niistä, jotka ei tiedä. No joo, ja kyllä mä oon sen aina sanonut, että näin se on. Eikä se ole valitettavasti muuttunut. Mutta tämän hyvinvointi-investointien kannalta tietenkin, joka meidän teema on, niin olennaisia kysymyksiä on se, että mitä ihmisten maailmassa tuotetaan, ketkä saa osallistua siihen tuotantoon ja kenelle se tuotannon tulokset jaetaan. Ja siitä päästähän se pitäisi aina lähteä liikkeelle. Tuossa Pirkko on erittäin hyviä asioita just niin kuin näiden asioiden kannalta nosti esiin. Ja on niin kuin vaikea puhua hyvinvoinnista. Tai ei pidä puhua hyvinvoinnista, jollei oteta koko maapallon elämää huomioon ja sen kestävyyttä. Ja tämä kestävyys on myöskin ihmisten ja yhteiskunnan rakenteiden näkökulmasta hirveän tärkeä asia, vaikka se on tärkeää, että ihmiset pystyy niitä rakenteita muuttamaan, mutta että joka ainoa muutoksen kohdalla pitäisi kysyä, että no onko nämä nyt niin kuin ihmisen terveyden ja muun elämän terveyden kannalta hyvinvointia tuottavia muutoksia. Ja kun me tiedetään, että ihminen on yhteisöllinen eläin, joka haluaa osallistua ja haluaa olla tärkeä muille ihmisille, niin se, nämä nykyiset systeemit, niin niissä aivan olemattomasti tätä asiaa käsitellään, vaikka se on aivan ratkaiseva sitten sille, että saadaanko jotain kestävää aikaiseksi vai ei. Joo, no itse täytyy sanoa, mulle tämä osallisuuskäsite on nyt tänään ehkä auennut vähän enemmän. Kaksi juttua, jotka liittyy tähän, tulee mieleen. Mä olin viime viikolla seminaarissa, jossa käsiteltiin tätä SISU-mallia, jolla voidaan laskea sitten lakimuutosten vaikutuksia ja muuta, niin sieltä jäi mieleen, että
yhdessä koelaskelmassa 46% niistä, jotka olisi oikeutettuja saamaan jotain etuutta, jättää sen käyttämättä. Eli tämä Katin väite, että ihmiset ei tiedä, mitä heille kuuluu, niin ehkä pitää paikkansa tai sitten on niin kuin, että ei halua käyttää. Sitten toinen asia, mä seuraan jostakin syystä semmoiselle listalle, jossa seurataan Kanadan hyvinvointi-indeksiä. Ja siitä tuli viime viikolla ulos ja siellä oli sitten käyrä, jossa toi PKT nousee näin hienosti koko ajan, mutta sitten ne hyvinvointi-indikaattorit oli kaikki aivan että siellä ei tapahtunut mitään kasvua. Että sen takia jos hyvinvointi-investoinnissa pystyttäisiin voimakkaammin puhumaan näistä sosiaalista asioista, niin sitten tämä näkökulma voisi muuttua muuhun tästä PKT:n desimaalin muutoksista. Mutta yhden sanan sanoisin. Se on uusi käsite sekin. No niin, yksi sana. Se on aineellinen yhteisö. Eli siinä otetaan se pallo, kaikki ne karvoineen ja kaikki ne. Ja se ihmisen materiaalisuus, henkinen ja sosiaalisuus ja kaikkea. Eli siis tämän yhteisön käsittäminen reaalisena, yhteisön käsittämisen aineellishenkisenä ja sosiaalisena, että ei jonain haahouluna. Anteeksi. Joo, ymmärsin. Tämän illan jälkeen mä annan teille lopetuspuheenvuoron, mutta nyt mehän voidaan todeta varmaan niin, että me ollaan kaikki nyt sitten hyvinvointi-investointeja, että kun me täältä lähdetään, niin voidaan korttiin lisätä uusi titteli, jos ei sitä ole vielä auktorisoitu sotessa. Mutta nyt annan teille loppupuheenvuorot ja lopetellaan oikein hyvä keskustelu. Kiitoksia keskustelijoille. Joo, me ollaan ei mitään valmisteltua loppupuheenvuoroa, mutta itse asiassa niin kuin liittyen nyt tähän keskusteluun, mitä tässä on käyty, niin sellainen kiinnostava polku, jota on tässä jonkun aikaa yrittänyt seurailla, tavallaan on liittynyt tähän, että kun me puhutaan niin kuin taloudellisista arvoista ja lähtökohtaisesti, niin kuin aikaisemmin viittasit, meillä on ollut tämmöinen materiaan kytketty arvon muodostuksen logiikan ajattelu hyvin vahva, mutta että mun mielestä niin kuin, mutta sellaisiakin juttuja jo on paljon esillä, jossa pohditaan sitä, että se arvo ehkä muodostuukin vuorovaikutuksessa, eikä niinkään sen jonkun tuotteen tai palvelun tai jonkun muun itsensä ansiosta. Black Friday tulee. Niin, vaan siitä, niin kun, että miten ihmiset antaa arvoa jollekin asialle ja sitä kautta se synnyttää taloudellista arvoa. Ja minusta tässä oli, meillä on tuommoinen taloudellisen arvioinnin sparrauspilotti käynnissä, jossa me yritetään miettiä, että miten niin kuin järjestöjenkin toiminta voitaisiin taloudellisiksi määreiksi jotenkin muotoilla. Niin siinä oli yksi tämmöinen kiinnostava esimerkki, jossa oli tämmöinen hanke kauppakeskuksessa, että miten niin kuin se nuori heitetään ulos sieltä sillä tavoin, että sille ei niin kuin jää sitä semmoinen ikävä fiilis. Koska ne jostain syystä piti ulos heittää, niin ne kauppiaat oli niin kun nähnyt siitä sen pointin, että tämä juttu kannattaa sen takia, että heidän ei tarvitse tulevaisuudessa kosiskella tätä nuorta sinne kauppaansa mitenkään niin kun ylivoimaisen suurilla eforteilla, että jos se nuorena heitetään pihalle, niin voi olla, että ei koskaan pala asiakkaaksi. Mutta jos se tapahtuu jotenkin nätisti, niin se voi palatakin. Että he näki niin kuin tätä kautta syntyvän taloudellisen kytköksen tähän järjestön niin kuin ihmisläheiseen ulosheittämistoimintaan. Minusta tämä oli niin kuin aika kiinnostava, että tavallaan niin kuin asiat, joita me tehdään tässä johonkin fokuksen suunnaten, ei välttämättä niin kuin siinä toimintana itsessään ole se taloudellisen arvon lähde, mutta se voi heijastua johonkin muuhun asiaan, jota kautta syntyy taloudellista arvoa. Ja se on minusta mielenkiintoista, just kun ajatellaan vaikka jotain järjestöjen toimintaa laajemminkin. Et me ei pitäisi niin kuin aina katsoa sitä, että joku asia itsessään on se taloudellisen arvon lähde. Kyllä. Joo, no ehkä jotain yleistä
tähän loppuun. Tosiaan näillä käsitteillä nyt operoidaan hyvinvointitaloudella ja hyvinvointi-investoinneilla ja on kiva käydä aina testaamassa niitä silloin tällöin myös oman toimiston ulkopuolella. Ja tänään on ollut tosi hyvää keskustelua ja liikuttu oikeastaan aika monella tasolla tässä. Ja on yrittänyt aina tänään erityisen paljon vielä sitten, kun on liikuttu sote-uudistuksessa tai kuntapalveluissa tai missä ikinä, niin miettiä, että miten ne on puettavissa tähän hyvinvointi- tai tulkittavissa tämän hyvinvointi-investointien kehikon kautta. Ja tosi monet on, ja ilmeisesti tänään myös jotkut muutkin on saanut aha-elämyksiä siitä, mikä on myös hyvä asia. Eli näillä käsitteillä ehkä onkin käyttöarvoa. Ja tietysti me ollaan siihen uskottu jo alusta asti, kun niitä ollaan lähdetty kehittämään. Ja toivon, että tulevaisuudessakin niin seuraatte SOSTEn hyvinvointitaloustyötä ja teette itse hyvinvointi-investointeja, kohdistuneet sen teihin itsensä tai lähiyhteisöön tai suomalaiseen tai globaaliin yhteiskuntaan laajemmin. Niin niitä todellakin tarvitaan tässä maailman ajassa. Kiitos. Kiitoksia.